Heippa ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa tää on Airsoft-pohjainen video. Katsotaan kuinka monta osaa saadaan tähän tehtyä, mutta tosiaan tarkoitus on nyt mennä tonne Battle Group 2026 TSTOS 26 pelitapahtumaan. Lähdettiin nytten Jämsää kohti ajelemaan Vitolla ja kärryperässä, ja siellä on nyt ekat meidän porukasta jo saapunut eilen paikan päälle, ja me tullaan sitten pelipäivänä tapahtumaan ja 2,5 tuntia näyttää ajoaikaa, mutta 5 tuntia meillä menee. Varattiin kyllä siis ihan reippaasti aikaa, että tavoite olisi, että oltaisiin 12 aikaa perillä, joten meillä on nyt kello on nyt 20 yli 8, vähän viivästys meidän lähtö, mutta ei ihan hirveästi. Ja näin, niin lähdetään kohti pelimestoja. Niin. Käytiin Urjalan S-Marketissa vähän aamupalaostoksilla ja tankattiin Vitonkin tankki melkein täyteen. Ja mitä me ostettiin? Ostettiin Joonnalle riisipiirakoita. Mä ostin pari pizzanäkki salamia. On pari lihapasteijaa. Taitaa kyllä vaan yksi. Pari nakkipiiloa. Sitten oli kolmioleivät ja pari juotavaa jogurttia. Niillä välillä lähdettiin reissuun ja kuski kiihtyy taas enemmän kuin auto aina eli. Joo, ei mitään, aletaan syömään aamupalaa, kauhean nälkä. Jatka 72 kilometriä. Siellä on komiat. Yes. Päästiin leiriin perille ja saatiin auto merkattua. Pitää vielä laittaa noin maskin suoja, ettei syylariin vahingossa lennä sitten ainakaan noin kuulat ja näin niin. Mutta tää on nyt, auto on kunnossa ja tuolla on tosiaan kärryssä on kaikkea ylimääräistä, mutta tarvittavaa tavaraa. Siellä on Juhon samurai, sitten hänen leiri, sitten tuolla on pop-up ja sitten pojat nukkuu vielä tossa puolijoukkuehengen teltassa, niin kyllä täällä kelpaa olla taas. Juu. No. Joo. Joo. Jättä. Miksei jotain? Edestä kuuluu askeliin, mutta mä en tehnyt, ne on varmaan omia. Edestä kuuluu risujen katkomis, mutta ne on varmaan omia edelleen.
Sinko. Se on autossa sisällä lataamasta. Ja kans silleen koe tohon tielle, jos sieltä alkaa tie yli tulee, niin... Pitääks levittää vielä oikealle? Eiku siis vasemmalle? Jop. Pystyn suojaamaan. Onko se sininen? Sorry. You hit me. Okay. Okay, it just happens when you're not here. Or something. No? Joo, mulla on se piipus jo. Joo, ne tietää kyllä missä mä oon. Voidaan me mennä, mä luulen, että me ollaan 10 minuuttia tää vuodettu jo. Eiks vaan? Noustaanko? Jop. No niin, mä katsoin, että sitä ei oltu tuhottu. No joo, ja vitsi, mä olin tossa kiven takan tosi hyvässä suojassa, mutta eihän mä pysty tekemään sieltä mitään. Niin se oli vähän niin, no, ehkä he nyt näkee. Se koko veti semmosen sarjan tohon käteen pitkin, me jäätiin niin ton jalkoihin mä en tiedä. Voidaan mennä tähän istumaan, kun on porukka, niin sit sä tulet. Täällä on vittu niin vitusti porukka. Joo, täällä on. On sait, mä olin silleen, että Elias sanoi tuolla linjoissa, mä katson siihen täydellinen, että nyt mä tulen. Joo, mä oikein odotin sitä. Sen kaasun ihan normaalisti, pinni oli täällä ylhäällä. Mut nyt alhaa.
kiinnityt siihen. Vielä eteenpäin. Ei kuulu radiosta mitään, kuuluvat joku painaa nappulaa. Se kuka yrittää puhua, niin ei kuulu mitään. Häh? Kuuleeko kaikki muut vai? Heitä testi. Jes, nyt kuuluu. Mitä ette huusi sinne? Siellä joku porukka vei edessä. Joo. Jeremias ja Miika meidän vasemmalta. Ei koita. Näetkö se jonkun? Häh? Joo, siellä huudettiin radiot, mikä ajoneuvo siellä on, mut tuo näkee jonkun vissiin. Jeremias tehdään tähän linja tähän kohtaan. Se on Miikalle. Missä Ekke on? Otetaan. Larsto, tuu tänne päin. Tuu tänne päin. Mennään tästä vähän tonne. Häh? Mennään tästä. Joo, ei tästä pitäisi olla ketään. Noi sai vallattua niitten capture-pointin. Pölyä kohden. Melua kohti niinku Ekke sanois. Missä se capture-pointti on? Takana oikealla. Okei, joo. Noi sai painettua.